festari kesä Suomen osalta alkaa tuosta Rockfestista. Mimmonen festari kävijä sä oot? Mä oon käynyt yhdellä festarilla ennen kuin, mä sanon aina, tai muistaakseni sanon, että en mennä millekään festarille ennen kuin soitan siellä, mutta kerran päädyin Roskildeen. Ja se oli semmoinen puolivahinko, että... Miten puolivahingossa päädytään Roskildeen? Teatrossa oli semmoinen porukka, jotka oli varannut bussin. Me pidettiin niiden niin kuin, tavallaan läksiäisjuhlaa. Eli vedettiin pleksit, kun ne lähtee valuun sinne kohti Tanskaa. Ja sitten joku ei päässyt mestoille. Ja sitten mä juoksin nopeasti himaan hakemaan ton passin. Ja mulla ei ollut mitään. Mulla oli vaan passi. Ja muistin, mä soitin mutsille vielä. Silloin oli puhelinvastaajan aika. Niin mä soitin, että nyt äiti, että mä tiedän, että sä oot ratsastusleirillä. Mutta mä en lähde nyt Kööpenhaminaan. Mä en voi kastella kukkia. Muistaakseni kukat ei kuollut. Se oli suuri huoli. Mutta se oli hauska reissu. Mä muistan just lautalla, niin mä löysin lompakon. Muistaakseni kannelta, ja sitten palautin, löysin sen tyypin, ja mä sain siltä sen verran massi, että mä sain nostettua kartsan valkoista Marlboroa, mikä toimi sitten mun tyynynä sen koko festarina, koska mulla ei ole mitään. Ja sitten pieneni koko ajan se tyyny, ja sitten se festari oli niin ohi. Loppujen lopuksi on yksi aski, siellä ei paljon auta. Se oli se vuosi, kun siellä oli Rage Against the Machine, Slayer, Neil Young, Sex Pistols, Type O Negative, Cardigans, Ministry, vaikka ketä. Muistan, että mä sammoin, kun Slayer soitti Rain in Bloody, tai sitten mä heräsin siihen, kun, no joka tapauksessa jomminkummin päin.